Niin, ja tytöt riisuutuvat siinä ripeästi ja sitten vaan altaaseen ja menoksi. Ja lähtö tapahtui. Uimarit vaikuttavat olevan melko tasaväkisiä. Radalla 1 on Heidi ehkä hieman vetänyt kaulaa muihin. Tapahtuu, Heidi on ensimmäisenä ja sitten on Henna ja niitä tulee 3. maaliin. Seuraava erä on B-sarja miehet ja rata 1. Isomaa Atte, Loimaan uimaseura. Hän on tässä sarjassa ainoa uimari. Hän on tuttu kasvo täällä Kokkolassa.